Mä oon Minna Daftan ja mä oon kotoisin Nurmeksesta. Ja mä oon ohjaaja ja käsikirjoittaja ja tuottaja ja keskittynyt tekemään dokumenttielokuvia. Mä näen mun työn merkityksen erittäin suurena tällä hetkellä. Tarinan kerronnan merkitys näinä tällaisina aikoina yleensä vaan kasvaa. Ja se, mikä saa minut tekemään juuri tätä, niin mä suhtaudun todella intohimoisesti tarinoihin ja niiden kertomiseen ja myöskin niiden säilyttämiseen seuraaville sukupolville. Ja sen takia olen tässä ja teen, mitä teen. Pohjois-Karjala on vaikuttanut lähtemättömästi siihen, mitä mä teen. Erityisesti ne ihmiset. Mä oon kasvanut karjalaisten mummojen ja pappojen kanssa ja heidän tapaa kertoa tarinoita tunteella on vaikuttanut muhun syvästi. Ja mä koen, että se on mun mukana koko ajan siinä, mitä mä teen.